Eipä hei. Tuli lauantaivan kunniaksi Rue Gardeniin mustekala salaatille. Täyttää huolta, että saa tarpeeksi vihanneksia täällä Filippiineillä. Ja seuraavaksi mä lähdin tehdä pääpaikan täällä Dumaguedessa tuohon juhlimiseen, eli Wainat Disco ja Deli. Tässä ollaan jo Wainatin lähellä. Täällä on lauantai-ilta ja tämmönen karnevaalitunnelma vähän. Tää on uusi Boulevardi, tää laajennusosa. Aika vilkasta meininkiä kyllä. Että nämä se on baluttia tässä. Sitä Ankan sikiltä. Se on paikallinen herkku. Tämä on Honeycomb Hotelli. Mä asun tässä 2 kuukautta aikoina. Alkuaikana tällä filppareilla. Vielä joka ilta live musiikkia. Ja Wainatti on ihan tuo paikka. Tää se pääpaikka meillä. Tuo kaupungissa. Ihan vilkas lauantai-ilta kyllä. Tässä voi rauhallisesti kävellä iltaisia. Joitakin kauppiaita tulee tietenkin siihen äänitteen. Mukava istua tuolla ja katsella bändiä. No, katsotaan. Miltä siellä Wainatissa näyttää? Juu, kiireinen ilta näyttää olevan. Paljon motskareita tuossa. Pitää ottaa yksi alut aina tässä ennen kuin menee sisälle. Tulin tähän Wainatin deliin. Tässä on tullut käyttöä eniten kaikissa deleissä koko kaupungissa. Täällä on Parmon kinkku. Ei pahinta silleen, että 212 pesoa. 100 grammaa ja kaikenlaista makkaraa ja leikkeleitä ja saksalaista, ei sveitsiläistä, tota jogurttia ja suklaata ja joka päivä tekee tuoretta leipää myös ja muita tämmösiä leipomutuotteita ja sitten juustovalikoima. Herra Jumala, tää on elintärkeä täällä Filippiinillä. Hyvät juustot. Ja voita. Viinejä. Tää on tää ykköspaikka. Täällä on disco. Mä oon tavannut molemmat tyttökaverit täällä. Tai kenen kanssa on lapsia ja sitten viinivalikoima. Löytyy Vaasan noita näkkileipää ja kaikenlaista. Ei jopa hintassakaan. Esimerkiksi tämä pullo viiniä, niin 540 pesoa ja 4,90. Että ihan hyvä, hyvin se innoisi. Tämä on yksi lemppari, Goatery. Niin tässä löytyy niinkö, siis mikä tää Goat oli suomeksi? Niin, Goat cheeseistä löytyy. Mä tuun ohi, mikä on Goat on suomeksi. Mutta kuitenkin niin löytyy näitä kreikkalaisia jogurttia siitä ja turkkilaista. Ja mä siis ostan näitä jatkuvasti. Varsittain mangojogurttia. Paikallisia tuotteita tehdään Dumaguedessa nämä. Siis vuohesta. Ja sitten on kahvia myynnissä ja italialaista pastaa ja tosiaan Vaasan näkkileipää taas. Ja täällä on tosi hyvä valikoima. Ja täällä on pizzeria paikan päällä. Täällä saa myös maailman parasta pihviä, eli sitä japanilaista vakuesteikkiä. Ja nuot ei siirretä jäätelövalikoon. Meidän on itse tätä käyttänyt hyväksi ikinä, mutta tosi hyvää jäätelöä, että ei sinä. Oh miss, can I order something? 100 grams of parma ham, sliced, and then cooked ham 200 grams. And then cheese. Thank you.
Tää on aina hankala valita näitä juustoja. I have about 150 grams of Edam cheese, please. Edam? Yeah, Edam, yeah. Slice, please. Yeah. I think Edam cannot be sliced. It cannot be sliced? Ah, okay, then it's just a plot. More or less like this. Yeah, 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 okay. Something like that, then there. Then salt, butter, please. How many? Just one. Joo, noilla pärjää ja muutaman päivän. Ai, blue cheese. Ai, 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 nyt kyllä. Can I have a little block of blue cheese also, 100 grams? Okay. Okay, salamat.